tytär sanoi, että mun pitäisi tehdä jotain näille hiuksille. Ne on kamalat. Tai ei hän sanonut näin, vaan hän sanoi, että nämä latvat tässä iässä ja ne alkaa vähän haurastua ja sen takia ne pitäisi ottaa pois. Minä päätin sen sijaan, että mä laitan kiharat. Ja mietin 3 kuukautta lisää ennen kuin mä suostun laittaa ne lyhyeksi, niin kuin minulla pitäisi olla. Näin mä ihailen näitä kaikkia mun äänialasta tai siitä, että mä laulan falsetolla, niin ne on lähinnä naisia, mitkä tekee niitä. Mutta ne on singer-songwritereita, jotka tekee laulua elämästään ja se kiehtoo mua. Mä oon hetken aikaa hän. Mä oon esimerkkinä viime aikoina esimerkiksi Billie Eilishistä tykännyt vaan sen takia, koska hänestä kerrottiin, että hänellä oli se yksi syndrooma, Tourette. Se oli isän läheinen ystävä, oli tämä Erik Tavastian, joka oli Sibelius-ekspertti Suomessa. Ja he kuuntelivat tuon sinfonioita ja minä rupesin, sitten kun mä ensimmäisen transistorin radion isä toi Kööpenhaminasta, ne oli niitä ensimmäisiä, niin mä rupesin kuuntelemaan Radio Luxemburgia sieltä ja öisin, kun toiset nukkuvat. Ja sitten aamulla kouluun tietysti normaalisti, mutta että mä olen nyt jollain tavalla palannut tähän näin. Mä olen ollut lapsena erittäin vilkas ja sitten koulu tappoi sen. Tämä kehuttu Suomen koulu niin tappoi minun tapauksessani mun luovuuden ja nyt mä yritän palata siihen jollain tavalla takaisin. Siis siihen Petriin, mikä oli joskus silloin pienen. Ja sitten lopulta se poika rupesi tekemään tällaisia se hierteli siis uskomattomasti, se teki kaikenlainen temppuja 5-vuotias, miten pystyy edes tekemään sitä kaikkea. Mä ajattelin, että toi ei ole vielä koulussa, koska sitten koulu pilaa tuommoista. Se on tosiaankin sitä, että lauloin sen I am what I am naiseksi pukeutuneena ja naiseksi meikattuna vuosi sitten. Ja sitten mä olen antanut tämän vaan kasvaa ja mä en pystynyt päättämään, että mä katson kun naisilla. Lopulta mulla on yhtä pitkät hiukset kuin naisilla, mä totesin ylpeänä meidän senioritanssiryhmässä. Tiedätkö paljon siellä sit muita esiintyjiä vai tuleeko se ihan yleensä? En mä tiedä, enkä mäkään sinne hänkään, että jos hän muistaa tämän ja kysyy Petri, että mitäs Petri, niin mä sitten menen. Aivan fantastista. Vaan sä pystyt tuohon Petri. Mä yritin kokeilla jo joskus sen, kun olin naimisissa, mutta kun en mä saanut vaimoa jotenkin mukaan. Hän oli kanssa siinä suhteessa kömpelö lainausmerkissä. Niin kuin, siis mä sitten aloitin oikeasti vasta sitten, kun hän päätti lähteä, kun tytär lähti, niin hänkin lähti. Ja hän oli mua 20 vuotta nuorempi, eli hän halusi vaan nähdä muitakin, että minä olen hänen koko elämänsä, ja mikä on erittäin ymmärrettävä ajatus, ja varsinkin kun tietää millainen minä olen. Mä ajattelen mielelläni, että mä olen itse semmoinen tähtipoika, kun se laulus on joku semmoinen raisu pieni poika, joka uskaltaa olla oma itsensä eikä välitä. Katselin 5-vuotiaasta siellä Oodissa, joka ensinnäkin esitteli sellaisia arvotuksia sille. Ja sitten äiti ei keksinyt ja sitten hän kertoi ja sitten äiti nauratti, jos pitänyt tehdä. Ja sitten hän innostuneena hypähti sitä ulos ja heitteli, niin kuin, hypiskeli melkein, siis jalka oli melkein taivaassa ja teki kaikkea. Sitten mä ajattelin, 5-vuotias. Mikähän tosta tulee, mutta toivon, että äiti ei sitä ainakaan pilaa. Sä voisit vähän hilmitä. Se on hirveän sanonta.
voidaan sanoa, jos ihmisillä on kerran vielä rohkeutta Niinpä. olla ammattilaisia. Niinpä. Joo, mä puhun kokemuksesta, koska multa nujerrettiin. Niin mä rupesin sitten vaan lukemaan kirjoja ja pingoittamaan koulussa olemaan paras. Tietysti kaikkein järkyttynyt oli se, että mun lapsuudessa mä olin yksin. Olin nuorena yksin. Mulla ei 20-vuotiaana oli ensimmäinen tyttöystävä. Ja sekin oli hän, joka teki sen kaiken työksessä. En halus tutkia, onko tuosta kaverista mihinkään. Sitten kun mä rakastuin häneen ja aloin lopun elämää hänen kanssaan, niin hän yhtäkkiä tajusi, että tämä nyt tilanne on vähän, täytyy ottaa aika lisää. Eli mulla on 2 kertaa tullut lähtö työpaikasta ja sitten tästä ihmissuhteesta. Mitäs sitten tehdään? Se ei muuta kuin tanssia ja laulaa. Se on aika tärkeä osa mun elämää kyllä. Mutta että se, mitä mä tein siinä välillä, kun mä 30 vuotta tein lainausmerkeissä tiedettä, niin jos tulet käymään, niin siellähän on kaapissa sellaisia mappia, kaikki mapit mun pitämistä luennoista ja kuuntelemista tärkeistä sarjoista ja kirjoista ja kaikista. Ne on kunnioitettavasti siellä seisseet siitä saakka. Mutta mun paikka loppui siellä yliopistossa. Ne rakensi uuden laitoksen ja siihen minua ei enää haluttu. Siinä valittiin kaikki, jotka haluttiin. Sillä tavalla se on keino, millä siihen aikaan potkittiin kaikki vanhat ja otettiin nuoret. Mä vaikutan yleensä kaikille ihmisistä liian älykkäitä. Tai sitten joka tapauksessa omituiselta. Sen takia siis sitä varsinaista tuntemusta, selvitystä, mikä mä oikeasti olen, niin ne ei edes saada. Siis täällä on Suomessakin varmasti 1000 naista, jotka rakastaisi minua. Mutta siihen minun, joka mä olen täällä sisällä, mutta ei siihen, että minä. Se on se. Tarkoitan, että mä en ole mikään poikkeus, että kukaan ei välitä. Kyllä minustakin välitettäisiin, mutta mä en osaa sitä lähestyä sen takia. Mä olen ollut nyt tässä 15 vuotta yksin. En tajua, miten arvokas mä olen. Näin mä itsekseni ajattelen sitä aina. Ja pidän sitä ihan normaalina tilana. Mulla puuttuu, johtuen siitä, että lapsuus oli yksin, niin mulla puuttuu kyky niin kuin lähestyä sillä tavalla toista.
Tämä on Konna Ahde, siis mun vaimon nimi oli Ahde ja hän keksi, että annetaan tästä. Kun mä halusin, että tämän nimi on Löhölampi ja mä halusin, että paikan nimi on Löhölampi, mutta hänhän aina päättää tämmöiset asiat. Varsinkin, koska mä ostin hänelle tämän näin koko paikan. Että se kuuluu edelleenkin hänelle, mutta koska mä sen ostin, niin ei hänellä sydäntä heittää mua pois, vaikka hän muistuttaa aina, että hän tarvitsi ne rahat. Mä olin klassisessa lyseossa, koska isä sanoi, että älä mene sinne, siellä on kaikkein huono matematiikka, joka oli suositus mulle, että mä pääsin eroon isästä. Mä olin siellä ne 8 vuotta ja sitten kun mä olin valmis, mä olin vanhinta 5 vuotta nuorempi. Hän kirjoitteli jo Turun Sanomiin niin kuin artikkeleita. Ja minä en tiennyt mitä tehdä, kaikki muutkin tiesivät, mitä ne teki. Kaikilla muilla oli tyttöystävät ja niin edelleen. Elämä oli järjestyksessä. Mulla ei ollut mitään tietoa. Mä olin ylivoimaisesti nuorin ja niin edelleen. Ja luokan priimuksetkin, niin minä olin ylivoimainen priimus, mutta että ne ei ollut mun kanssa tekemisissä, koska mä olin niin lapsellinen. Mä todellakin luulin, että me mennään naimisiin ja sitten hän ilmoitti, kun mä olin järkkäytynyt mennessä, että piti tehdä sellainen matka oikein niin kuin sen kunniaksi, että sitten mennään naimisiin, niin hän ilmoitti puhelimessa, että siinä on vain se ongelma, että hän ei tule. Mä olin kaiken järjestänyt ja buukannut ja ostanut ja niin edelleen. Hän antoi mun tehdä ne kaikki, koska hän halusi saada mahdollisimman paljon aikaa järkätä ne asiat sen uuden kanssa. Ja sitten kun kaikki oli selkeätä, niin sitten hän ilmoitti mulle, että siinä on vain tämmöinen ongelma. Luuletko, että me olemme toistemme kaltaisia? Meidän piti kasvaa vanhoiksi yhdessä tässä epätäydellisessä maailmassa. Ajattele, ihanat sanat. Mä menin samana iltana Bataclan nimisen yökerhoon, jossa mä ajattelin, että mä tommosiin koskaan menee. Ja join siellä, mä en juo normaalisti ollenkaan, ja katselin eka rivistä niitä naisia, jotka riisuvat kaikki päältään ja kattelin. Eli mä siis tein tällä tavalla ja tein niin kuin työtä päästäkseni yli sen ongelman. Sitä voi sanoa työnteoksi. En mä ollut pienestä saakka totinen. Mun lempinimeni oli Hampurissa, kun työskentelin sauerkraut, joka tarkoittaa suurin piirtein samaa kuin hapannaama. Tämä on nyt sitten ollut mulle korvike sitten, kun työt lähti ja sitten vaimo lähti. Niin mulle nuo laulut on niin rakkaita, että siis vain sellainen ihminen, joka on samanlainen harrastus, ymmärtää, mistä on kysymys. Siis se on vaan rakkautta. Jos ihmisellä olisi jotain muuta, esimerkiksi jos mä en olisi yksin, niin ei mulla olisi tuommoisen aikaa. Kun mä olen yksin, mä puran sen tunteeni plus myöskin haluni tehdä asioita siis ihan positiivisesti, niin ne puran siihen sitten. Ne kaikki akvarellit tuolla on sitten, mitä mä tein, niin kun mä joskus purin sitten, ennen kuin vaimo lähti. Tai siinä vaiheessa, kun vaimo lähti, niin siinä on mun kaikki taiteeni. Mä muistan, tää oli jotenkin liittyy Nietzscheen, kun mä luin Nietzscheä, niin samalla tää jotenkin liittyy Nietzscheen tämä työ. No, mulla oli seinällä. Mitäs täällä on saatu aika väitöksiä? Tässä on lueteltu väitöksiä. Olisikohan tässä? Onpa siinä minusta. Filkan Petri Laurikainen väitöskirja on tossa. Tossa noin. Ton näköinen mä olin silloin. Ja tässä sitten taas puolestaan on ilmeisesti minun tekemiä julkaisuja. Niin tuossa on se mun väitöskirjani Multiple Scattering and Track Reconstruction. Eli idea oli siinä sen, että yhdistin tilastotieteen ja fysiikan. Eli tietokoneella analysoitiin ne kuvat, jotka CERNissä tai muissa kiihdyttimissä otettiin niin kuin valokuvia ja niistä piti rekonstruoida kolmiulotteinen reaktio. Ja sitä varten oli ohjelma, joka muodosti niistä kuvista koko kolmiulotteisen reaktion. Mutta sitten siinä oli semmoinen häiriötekijä kuin Siron multiple scattering,
joka niin kuin väliainetta, missä se liikkuu, niin ne hiukkaset ei mennytkään suoraviivaisesti. Ja toinen tietysti oli mittausvirhe, että ei tullut ihan mittauksilla. Kaikilla mittauksilla on oma tarkkuus. Ja mä keksin yhtäkkiä tavan, millä voidaan tämä sidonnan epätarkkuus, joka toisin kuin mittausvirhe, joka pisteessä se on uusi virhe, ei sillä ole mitään tekemistä edellisten kanssa. Jos ei sun laite ole ihan systemaattisesti kalibroinnin tarpeessa, niin silloin tietysti se tulee kaikkiin. Mutta että sen sijaan tämä sidonta, niin se tarkoitti sitä, että se hiukkanen niin lähti menemään, työtymään sivusuuntaan. Eli kaikissa seuraavissa mittausharvoissa oli mukana tämä sidonnan aiheuttama häiriö, joka oli korreloi niiden edellisten kanssa. Ja mä keksin keinoa, millä tavalla me voidaan analysoida niin kuin tämmöistä korreloitua virhettä. Ja sitten mä tein sitten väitöskirjan CERNissä, mä sain idean ja siitä, minkä ikäinen mä nyt olin sitten, 71. Siis mä korostan jatkuvasti tätä sanaa autistinen, vaikka se Asperger nyt on vain lievä muoto sitä, mutta joka tapauksessa mä elin omassa maailmassa, että ne taiteet ja kaikki muut, niin ne ei silloin ole siinä mielessä kuin sun kysyjän mielessä, koska ne oli mun oma, mitä mä silloin ajattelin, ja mä en enää ole siellä, nykyään mä olen enemmän tullut ihmiseksi, ulos sitä omasta kuplastani, että sanotaan näin, että tämä tämänhetkinen, mitä minussa on muuttunut, niin on vaan sen, että mä tunnen, että aikaisemmin mä ajattelin ja nykyään mä elän. Ja mun mielestäni nämä on ne oikeat aivot, mitkä meillä kaikilla on. Tai tuon seinällä, kun katsotte, kun vaimo lähti, mä maalasin niitä tauluja tuonne noin seinälle. Ja sitten vaimo tuli katsomaan ja sanoi, että ei ole tullut enää yhtään jatkoa sitten. Itse asiassa mä tein ne ennen kuin hän lähti. Mä tein sen sitä alkaen, kun hän oli ilmoittanut, että hän tulee lähtemään 2 vuoden päästä. Ja siihen aikaan mä tein ne kaikki maalaukset. Ja sitten kun hän katseli jälkikäteen, niin hän huokasi sanoi, hän meni hyvin. Hän on ihminen, joka on katsellut niitä maalauksia. Hän tietää tietysti, miten tärkeitä ne on mulle ollut, ne mun elämäni kuvat ne maalaukset. Niin hän sanoi, ei ole tullut yhtään lisää. Mä selitän, ei tullut lisää, koska seuraava aihe oli se, kun hän auttoi minua Kreikan vuorilla ennen kuin se meidän tytär sai alkunsa. Tietysti se klassinen sana on luuseri. Se on hassua hyvin monessa asiassa, kun tulee tämmöinen sana mieleen, niin ihmiset sanoo, että sinä olet viimeinen luuseri, kun näkee kaikkea, mitä mä olen tehnyt ja niin edelleen. Eli sen takia mä olen kontroversiaalinen henkilö, että samaaikaisesti mä olen jotain ja samaaikaisesti mä en ole mitään. Tai menetän. Saan tehtyä ja sitten samaaikaisesti en. Meillä oli tarkat säännöt, siis jompikumpi oli samanaikaisesti kun pelattiin, niin jompikumpi oli sitten tuomari. Se oli hänen päätökset toteutettiin ja kulmapotku tehtiin totta kai sillä tavalla, että heitettiin niin kuin tuosta palloa ja yritettiin saada osua tuohon maaliin. Ja sitten heti sen jälkeen, kun se oli lähtenyt ilmaan, niin sai toinen juosta sitten ottamaan. Ja sitten jos töni toista, niin sitten tuli rankkari ja rankkarit, tarkat säännöt myöskin, miten ne rankkarit tehtiin. Se oli ihanaa, mä pikku tyttö ja minä, niin vanha isä ja pieni tytär. No, he käy täällä ehkä 3 kertaa ja minä käyn siellä ehkä 2 kertaa. Oli ainakin 5 kertaa. Eli mä en ole siis siinäkään suhteessa yksin, siis mulla on Helsinki ja sitten mulla on tää tyttär. Ja hänen kanssaan me jutellaan, sanotaan 1,5 kertaa viikossa.
Mutta se on minulle luksusta ja erikoista, siis eihän mä, paitsi nyt on näitä sitä varten mä maksan sille opettajalle, että saa niinku edes hetken aikaa nauttia että laulamisesta. Siis, mä maksan hänelle mieleen, että se tulee hyvä olo. Joku nainen saisi hyvän olon siitä, kun laittaa permanentin tai jotain uuden vaatteet, mutta mulle tulee tuosta laulamisesta hänen kanssaan. Mega huge thank you for coming here tonight to celebrate the united singing studio of Vocal Jam and Groove Lab. So now we're kind of more officially getting our act together with my sister, who also has turned into a singing teacher to my amazing, huge happiness, which is so great. And of course, lots of you have been coming to the old Vocal Jam for absolute years. Petri still has the award for longest attendance. Can we get a little applause? Petri, 10 or 11 years, who's counting? Yeah, been here for a long time. Sitten oli paljon ihmisiä, vaan siis tällaisia ihmisiä, joka on siellä kilometrin lähimmästä naapurista tuolla, niin siis se, että yhtäkkiä on siellä ympärillä paljon ihmisiä, niin se jo sellaisenaan on jännittävä. Ja siis mä olen siinä suhteessa, ehkä mä olen aina ollut itse asiassa, ei mun pidä moittia sitä, mikä mä olin nörttinä. Kyllä mä silloinkin rakastin ihmisiä, mutta mä olin alalla, jossa siis ilmeisesti se ei kuitenkaan ollut se sosiaalisuus muidenkaan vahva puoli. Dear passengers, please note that when traveling in train, you must always have your rally ticket purchased in advance. Our conductors circulate in trains and check the validity of travel documents. They can quote €80 special. Voin sanoa, että Petri on ainoa, joka tätä niin kuin harrastaa. Juuri tätä. Ja siis laulaa korkeammalta kuin aika moni nainen. Ja kuitenkin tämän ikäinen herrasmies, nyt aivan one of a kind. Niin se on, kun sä sanoit mulle pari kertaa sitten siitä, niin mä ajattelin, että siis helkkari, että ihminen voi joskus vanhana olla parempi kuin koskaan aikaisemmin nuorena. Kyllä. Siis voi 80-vuotiaana, että siis tää on tärkeää. Niin kuin, olisi kiva, jos musta tulisi stara, niin mä sanoisin tämän, että mä rohkaisin kaikkia ihmisiä ymmärtämään, että elämä ja 80-vuotiaana on ohi. Ei muuta kuin jos on asentunut sillä tavalla. Mä en osaa tätä ollenkaan ja mä tulin munaamaan itseni täysin, mutta tää on tietokoneen kirjoittama biisi, enkä mä ymmärrä sanoista mitään. Se oli tosi se tilaisuus, se on ainoalaatuinen. Se laulaaminen sinänsä, että voi laulaa, on hienoa, mutta sitten, että minulla on tämmöinen opettaja, niin se on kyllä, minusta se on ainakin minun mielestäni ainoalaatuista, että ei ne opettajat yleensä ole tommosia. Ei ainakaan mun kohdalla sattuneet. And my destination makes it worth the while, pushing through the darkness, still another mile. Someday
Tämä on tämmöinen yksinäisen miehen viisaus, jonka mä olen oppinut, että ei pidä, tai ylimalkaan ei ihmisten pidä niinku kinua mitään, koska silloin se ei tule. Se pitää antaa tulla, jos se on tullakseen. Tässä elämässä vaikeaa oppia. Tintti laulaa. Blood will flow, flesh and steel are one, drying in the color of the evening sun. Tomorrow's rain will wash the stains away.